kierto se on ensimmäinenkin. Tää eskaloitu aika nopeasti. Mä 2 viikkoa sitten osallistuin tonne Tornarin viikkokellotuksiin ja se oli hauskaa puuhaa, joten ilmoittauduin sitten viikkoa myöhemmin järjestettäviin hippoihin Tornikeskuksessa tämmöiseen beginners level enskailuun ja se vasta olikin kivaa, niin nyt sitten napattiin peruutuspaikka Nuuksio Bike Parkissa järjestettävistä Funduro-kisoista ja mennään kattoo mimmosta se meininki on. Tornarissa tosiaan kisaajia oli 11 ja tuolla on lupailtu, että 160 saa osallistua, niin koko luokka on hiukan toinen. Jännää. Noniin, päivän ensimmäinen jännittäminen hoidettu, eli sain ilmoittauduttua loukkaantuneen kisaajan tilalle näinkin viime hetkellä. Eli nyt on ensimmäistä kertaa elämässä lähtönumero tarjolla ja mennään kiinnittää se pyörään. Joo, järjestäjä kertoi, että eilen satanut 48 milliä vettä täällä. Että täällä on jokia monessa paikkaa, missä ennen oli rataa. Eilisen sateella aivan vellinä. Ja tässä on kääntöpaikka, okei. Pitäis testaa randomit. Tää on joku uusi viritys, kuten nimestä olisi pitänyt päätellä. Tää on kumpi metsää ajaisi. Joo. Flipperi. Tänään se pitäisi olla nimeltään flipperi. Sillä lailla. Kiitoksia. Tää menee hienosti. Nyt on joka toisella harjoitusajolla vedetty turvat. Jahas. Oo, se on aika livakkaa toi, se on just kallio ja mielenkiintoista. Vaikea on nähdä kyllä maastonmuotoja täällä sammalla sotkussa. Jahas. Sellainen.
Tässä vähän takapakkia ja... Miten vitussa toinen on tarkoitus sitten ajaa? Näköjään vaan ajamalla, mutta nyt on kyllä sitten molemmat kengät litimärät. Ja jarrut. Sillä lailla. Voi morjens! Onko? Siellä on semmonen järven kokoinen upotus siellä melko alkupäässä. Ennen sitä, kun se nousee siihen kalliolle. Jep. Onko se ihan Jeesus. mutaa jo? No siis sä uppoat siihen niinku näin syvälle. Et Oi passi. just ajettavissa, mutta molemmat kengät on nyt täysin uitetut ja Okei. good stuff. Joo. Se tekee vielä sellaisen, niinku, että sä lähdet vajoa sinne veteen ja sit blums. Niinku, just se mitä sä toivot, että ei tapahdu. Se olisi saanut olla pysyä samanlaista. Tai siis eilinen se vesi, mitä se tuli alkuun, niin ei olisi ollut mitään hätää. Sitten meillä tuli tunti silleen, että tähän kun katsoo sadetutkaan, niin tähän tuli semmonen violetti kohta päälle. Laskiks toi toimari eilisen veden sademäärän, niin 48 miljoonaa jotain tämmöstä. Sitä riitti. Joo. Toisaalta se tyhjensi taivaat täksi päiväksi, mutta, Niin. mutta radat ei ole ihan vielä tyhjentynyt. Eilen tosiaan on täällä satanut koko päivän. Tänään päivä alkoi tosi kaunia pilvettömällä taivaalla ja aurinkopaisto. Mutta koska radat ei ollut vielä tarpeeksi liukkaita ja märkiä ja muut asiaa, niin täällä sataa taas. Mä tulin tänne auton takakonttiin murjottaa. Ja jos ihmettelette, että miksi auton takakonttiin, niin se johtuu siitä, että mun kaikki kamat on niin törkeen paskan peitossa, että mä en viitti istua tuohon oikeille penkeille. Tässä on vielä vajaa tunti ennen lähtöä. Yksi radoista Narnia, joka on kiitettävän pituinen ja melko haastava rata, niin oli sen verran pahassa kunnossa vissiin eilisen sateiden jäljiltä, että se on nyt suljettuna. Tarkoittaa, että 12 radan setistä 2 kierrosta tippuu pois. Mikä kyllä kelpaa mulle ihan hyvin näin ensikertalaisena. Siinä 10 on ihan taatusti tarpeeksi tekemistä. Totuuden hetki lähestyy. Lähteen pitäisi olla joku 10 minuuttia. Odotukset on aika lailla siinä, että jos sekä mies että pyörä pääsee ehjänä maaliin asti, niin se on jo ihan hiton paljon. Kiitos!
Peli avattu. Oikein rata läpi. Ilman kaatumisia jopa. Adrenaliini on kyllä perässä kiitettävästi enemmän kuin tarttis. Vittu, että on rupettu. Just esille ajetut juuret on kyllä niinku aivan järkyttäviä.
Jes. Tuli juomatauolle. 10 radasta on enää kaksi jäljellä. Mutta ne 2 on 2 kierrosta niin sanottua flipperiä, joka on ihan uusi rata. Mä inhosin sitä harjoituksissa. Se on semmoista pehmeätä suomössöä puoleen väliin. Sitten siellä on semmonen järvi ja loput on helvetin liukasta kallio. Ei se mitään haittaa. Mennään. Vittu tätä vikaa kivikkoa. Mä suurin piirtein pysähdyin siihen, mutta silti se on ihan sika masentavaa, että siinä on noin 5 metriä siihen maaliin ja sit toi ihan helvetin kauhea kivikko siinä lopussa. Sit sä oot tohon noin. Ai se maali olisi niinku tossa melkein ylethän koskettaa. Voiko heittää te sijaan niin sitä? Joo, Antti näytti nopeammin. Ai sä teit jonkun Tuo koko loppukivikon niin bike trekking. ja siis juosten. Ai saatana. Mun nilkat sanoo naksio ajatuksesta. Wop. Ei kun se hajosi tähän. No sehän on aika. Ei siinä on mitään hätää sitten. Sä oot vetänyt niin kovaa, kato. Vikan radan maalin jälkeen. Noniin. Noniin, sä oot ajanut jo kaikki. Mä oon ajanut kaikki ja se hajosi tähän tää ketju. Kerrankin pientä säkää. Joo. Jos et saa niin sähkön sijaan nyt vaan tukkaa. Niinpä. Siinä oli tämän päivän urakka. Hitto, että oli hauskaa. Mut kyllä se kaikki mehut vei. 2,5 tuntia taisi olla aika, mitä oli liikenteessä. Mut mitäs mä sanoin tavoitteeksi? Mies ja pyörä ehjänä maaliin. Siltä osin homma suoritettu ja nyt jäljellä on enää kylmä olut auki. No niin, mä en ehtinyt varsinaisesti paikalle tänne radoille kyttäämään ajajia. Mä olin itse ajamassa, mutta ajattelin tulla tekemään pienen trackwalkin tälle Forest-radalle. Sen takia, että GoPro yleensä kadottaa kaikki koko luokan kivistä ja jyrkkyyksistä ja muista, niin ajattelin, että otanpa kertaalleen vähän videoa niin, että kuljen tätä Forest-rataa ylöspäin. Niin tältä se näyttää.
En tiedä näkikö tosta oikeesti yhtään sen paremmin, mutta ei oo loivaa, ei oo tasasta. Yes. Annetaanko vielä yhdet aplodit voittajille? Kaikille voittajille? Ollut huikea päivä, kaikki on ollut hyvällä tuulella. Päästy vissiin pienillä vammoilla. Ja sitten vielä isoimmat kiitokset ja aplodit annetaan kaikki Nuxio Bike Parkille, Fundura Cupin Siville, kaikille, jotka on tullut myrskyn päätänyt tätä kisaa meille. Eiks niin?